Minun on vähän saa fanittaa jääkiekkoa. Mä olisin voinut sytyttää sen hellaa. Ei, tää kyllä tää voi olla samalla, mutta kravaro tää ei olekaan tässä. Mitä haluat palloa? Täällä on lauantai puoli päivää ja nyt alkaa olla päiväkahvia aika. Tämä kurkkaa mitä tuo. Mun rakas on tuolla touhunnut tänään. No niin, täällä sitä vaan tuusaillaan. Mitäs täällä tapahtuu? Laitetaan. Lankkua maa alle piippu. Tästä nyt terassi rakentuu vähitellen. Joo. Kyllä tulen kahvi. Kerkeetkö? Tuosta pitää vähän siirtää. Kato, tuo kivi on niin ylällä, että pitää siirtää tota vähän tuommoiseksi, että saa mahtumaan. Kahville. Vai sadekuuroja? Ei kyllä nyt siltä näytä. Kauheasti on sadekuuroja, kyllä. On hirveästi näyttäisi tulevan. Otsa olisi ihan märkänä. Kyllä. Ihana keli. Siis tuolla on niin ihana, kun rupeaa vihertää noin puut. Kattokas nyt. Siellä ne vihertää ne puut jo. Oi, ku ihanaa. Kerropas, mitä sulle tapahtui. Eihän mulle mitään tapahtunut. Ei mitään tapahtunut. Meni pikkusormi sijolta. Se oli ihan väärää suuntaa mutkalla. Minä nykäsin sen takaisin paikalle. Ui. Ja mä oon niin turvallinen, kun yksi tulee niin kuin sormi ihan vinossa. Ja sitten mä oon, että apua, mitä mä teen, mitä mä teen? Niin sinä sanoit. Minä sanoin niin. Ja tää nykäsee siis onneksi paikalla. Onneksi ei murtunut, mitä ei tarvinnut lähteä lääkäriin. Nyt hyvät aika ihmet, mitä nyt on tapahtunut. Mut joo, päästiin säikähyksellä. Siinä ei varmaan tule paljon mitään jälkeä. Hyvin se liikkuu. Joo. On se vähän tosi hyvä pönkeä. Joo. Mut siis se oli niinku väärää suuntaa se nivel. Jäk. No niin, mutta kahville. Nyt kahville. Otto ei Otto. Ole koto, se kuuluu. Mikä oksa? Siinä oksa kiinnittää harrasta. Hyvä. Hyvä työloma. On kuin lämmintä. Niin on. Mä laitan villapaidan, kun mentiin on lämmintä. Viiveiset yhtäysvenneet hilveet on varjoon. Ihan teepaitsista. Onko ekat tämmöset lämmimmät kurkka? Yhdet kanssa täytyy juoda. Musta paita on hyvä. Mikä on hyvä tää villa, kun tää ei. Tuolta suunnilleen näyttää nyt toi terassilautta. Se korkeus 24. No se jää varmaan silleen avonaisemmaksi. Joo, ja sitten näin kun on. Siellä rannassa on häädetty.
heitä siihen maahan. Oho. Sä ajoit koton viereen. Ihan ei osu. Arvas mitä ruokaa mä tein. Kaalilaatikko. Kuka toivoi? Sä toivoit. Se on kuule niin hyvää ruokaa kuule kaalilaatikko, että se on hyvää ruokaa. Kaalilaatikko on hyvää ruokaa. Kaalilaatikosta ei varmaan koskaan kukaan tehnyt tangoa. Kaalilaatikko tango. Kukas kanna niitä samalla tunnella? Kuolilaatikko ja vien nää avaimet. Ajattelin, että nyt voi siirtyä jo ulos tekemään ruokaa. Ainakin pilkkomaan, vaikka mä keitänkin vielä sisällä. Mutta täällä voi pilkkoa kuitenkin. Aina kun tarkenee, musta on ihana tehdä ulkona ruokaa. Aina kesällä. Kesällä täällä, niin siksi olisi kiva saada toi kesäkeittiö. Jos laittaisi vähän valkosimpulin kynsiäkin nyt kaalilaatikkoon. Ehkä muutama. Hei! Mä tarvitsen sitä huopaa. Missä se on? Pitäisikö mä ottaa se siitä? Niin mä laitan sen tähän alle. Kato, heti tarvitsit minua, kun minä tulen. Täältä tulee vettä tuolla saunassa. Tää pitäisi saada mahtua tänne alle. Ai, eihän se mahtu. Minä mittasin sen. Mittasit sen? Mitenkä sä sen oikein mittasitkaan? Ihan oikein, mutta kun sinne pitää ottaa, että se pitää varmasti sen sitten... Uskaltaisiko tuota vielä vähän? Sä oot nyt itse siellä. Oho, hui. Mene pois alta. Joku pelastaa sut sentään. Se natisee. Siellä on vielä se rautatarppi tuolla keskellä. Kato, sä nostit, niin sieltä lähti vedet valuun. Joo. Mä olin väliaikaisesti tuolla. Mä juusin vähän siitä. Voi. Tässä on semmoinen ura, kun se on tuossa tappi, niin se saa työnnettää sinne.
Nyt seuraamme tilannetta. Yes. Se on siinä. Yes, hyvä sä. Onko se vähän vino? Hyvä sä. No niin, sitä syttyä. Mä harvemmin sytytän tätä meidän kiuasta. Mä sytytän vesipataa useammin, mutta joskus ennen vanhaan mä en ikinä saanut tätä syttymään, niin mulla on jäänyt siitä vähän semmoinen, että mä en osaa sytyttää kiuasta. Mutta näköjään mä osaan. Kyllä se syttyy. Ja vesipata taitaa taas kohta kiehua, kun mä en tajun, että se on niin lämmintä se vesi. Mä oon tehnyt koko päivän hommia tuolla terassin kimpussa ja mä oon tehnyt videota, se julkaistaan huomenna aamuna. Ja joo, että mä oon tehnyt videota ja ruokaa ja kaikkea semmoista, mutta siinä meni aika kauan aina siinä videossa. Nyt oli ainakin ihan hirveän paljon sitä materiaalia, mitä mun piti leikata ja poistaa, että siitä saa joku järkevän mittasen. Joku hitaa viitenä kai. Niin tänään mä oon sitten tehnyt sitä videoa taas. Mutta mun mielestä se on niin ihanaa, mä tykkään keskittyä ja olla ihan itekseni ja omia ajatusten kanssa ja välillä vähän ruokaa laittaa tuolle yhdelle ja käydä katsoa mitä se touhuu ja mä en tiedä miksi mä oon tämmönen, ehkä en tiedä onks tää ikäjuttu, onks kellään muulla sellaista, että iän mukana on tullut semmonen, että ei välttämättä halua kauheasti tavata edes ihmisiä ja nahti ihan omissa oloissaan ja näin, että jotenkin kun viikot saa ihmisten kanssa jutella ja olla, niin sitten tavallaan viikonloppu musta on ihanaa, kun mä saan vaan olla itekseni ja kuunnella omia ajatuksia ja tuusata joku vitsin videon kanssa. Ja hassua kyllä. En mä tiedä, en mä kyllä ehkä aina ole tämmönen ollut vai onko. Onko mä vähän erakoksunut. Mutta mielenkiintoista. Siis jos mä oon ihmisten kanssa, niin kyllä mä viihdyn ihmisten kanssa. Ei se ole siitä kiinni ees. Ja mä silleen, mutta se on kyllä jännä, että jotenkin mä vaan tykkään olla ihan itsekseenkin, että se on
yllättävän paljon jaksaa olla ihan itsessään. Mites sulla? Onko sulla semmonen, että sä viihdyt itseksesi vai kaipaat sä seuraa ympärille ja actionia ympärille vai tykkääksä enemmän semmoista, että saa niinku itse keksiä mitä tekee ja ei ole muita tavallaan siinä ulkopuolisia semmoisia tekijöitä, jotka aktivoi sua, vaan sä itse joudut niinku miettimään, että mitä tekis ja mitä ajattelis ja näin poispäin. Niin, se on kyllä mielenkiintoista. Ehkä mä kyllä aina on ollut semmoinen, että kyllä mä aina on viihtynyt ihan itsekseni, mutta kyllä mä viihdyn seurassakin. Vähän sekä että, mutta nykyisin musta tuntuu, että mä tarviin enemmän sitä yksinoloa. Että se on vähän semmoinen niin kuin henkireikä, että pakko olla välillä yksin, et jaksa olla sitten taas muutenkaan. Ja sitten on jotain, mistä antaa, kun on vähän aikaa saanut latautua ja olla itsekseen ja ajatella omia ajatuksia ja tuusailla. Just tuusata jotain ruokaa ja keittää kahvia ja siivota ja lämmitellä näitä vesipatoja ja kiukaita ja puuhelloja ja katsella luontoa, onko se herää tuolla ja ihanaa seuraalla, että mikä nyt on noussut ja mitä linnut tekee ja mitä peruset tekee. Ihan niinku tuommoista höpsyä. En tiedä, mä vaan nautin. Tää on ihanaa tämmönen pööpöily. Onko se pööpöilyä? Mitä se on? Joo, mutta täytyy vissiin laittaa tää sanomikin, että saadaan sauna lämpöiseksi. Me lähdetään odon päätettyä niin ulos tästä. Joo, saunin. Ja kohta saunaan. Tosi nopeasti lämpii tää meidän sauna, että ei sitä hirveen kauan tarvitsisi lämmitellä. Saunaan! Seksu huomiseksi voisi sataa, niin mä panan sateen suojaan. Tarvitsä apuja? Enää minä kannatan. Ei sun kannata, sulla on tikkuja sormissa, jos sä näitä katsoit. Mä kannan tätä kameraa vaan. Joo, sekin on ihan hyödyllistä sekin. Kato, täällä on jo. Täällä on jo kuule yksi kato tämmönen lauta, niin kato tää näyttää. Kato, yksi tää on jo melkein niinku terassi valmis, kun tää on. Yksi lauta ois. Näin pannaan tähän keskelle. No niin, mut kyllä sä hirveesti sait aikaiseksi. Ja tähän tulee. Siis sä sait nää tolpat niinku nyt valmiiksi, ne on tuettuna. Sit sulla on noin tukipuut ja koko toi kehikko tuolla. Ei oo vielä, kaksi puuttuu. Kaksi puuttuu. Ja tohon pitää varmaan laittaa, kun tähän piti tehdä pitempi väli, kun tossa oli tuo kivi. Niin te pitääkin tohon laittaa se yksi vielä. Ei välttämättä se kyllä se kestää. Mä ajattelin käydä saunan jälkeen. On niin kuuma, oli muuten ihanat saunalöylyt. Oli kyllä niin lämmintä ja mukavaa taas. Niin ajattelin mennä katsoa tuota sammakon kutua. Siellä kyllä liikkuu tuo vesi. Pitäisi mennä hiljaa, niin voisi kuulla, kun ne kori... No, mitä ne tekee, se sammakko kurnuttaa. Niin. Pitäisi katsoa nyt vielä ennen kuin on pimeätä, niin noita sammakon kutuja. Saa samalla vilvoituksen. Joo, siellä tuo vesi veden pitää äsken liikkua.
on niin varovaisia, että ne menee aina, ennenkin huomaa, että ne menee tuonne pohjalle saman tien, kun ne näkee, että joku tässä liikkuu lähellä, niin ne kyllä hahmottaa heti, että täällä on joku. Täytyy tulla vielä Illemmalla kuuntelemaan, jos se vielä, jos ne vielä kurnuttaisi Illemmalla. Joskus on kuulunut. Aikaisemmin on nähnyt tuolla, missä on nyt lunta vielä, niin siellä on nähnyt ennenkin sammakon kuin tuo. Niin siellä on vielä lunta, niin siellä ei ainakaan vielä ole. Se on varmaan eri sammakko sitten se, joka sinne on tehnyt. Ai että, on jo vihreätä. No niin, kokeillaan. Kyllä tota moskava ainakin on tullut. Jos sä kato kääntyy seis vähäsen sinne. Paino. Pitäisikö mun tulla sunkaan keikkumaan? Kikku se siirtyi, kun sinne. Nyt se on vielä korkeampi kuin aikaisemmin. Vielä huonompi. Nyt sen pitäisi saada kääntymään tonne. Miten mahtuisinko mä sieltä? Niin miksi se pitää saada alas? Tänään koolingit mahtuu. Mutta niin on vaakakoolingit, tai siis toisen suuntaiset. Jaa. Eli tuosta jos mä saan. Nyt mä kaivan tältä puolelta. Niin se on tehty. Eli kaivuhommia lisää vähän. Ja tuo kuorma ja sitten lisää. Kaivan nyt sitten tältä puolelta. Sitten kato, kun se keikahtaa tänne, niin sitten se mahtuu. Jos ei siellä nyt alla ole hirveästi isoja kiviä. Niin, siellä on aina se riski otettava. Mitä olet? Onko se aamun ekat pallot? Aamun ekat palloleikit. Aamun ekat palloleikit. Anna mulle. Anna, mulla on niin hieno pallo. Niin.
Kunniakierros. Se on niin hupaista. Minäkin tein kunniakierroksen. No niin. Oho. Meille kävi tänään huvittava juttu aamulla, kun me herättiin ja huomasin, että Vanu oli jo noussut. Mä heräsin ja huomasin, että Vanu oli jo noussut. Sitten mä että okei, että nyt on varmaan jo aamu. Sitten mä kurkkasin seinäkelloa vähän niin kuin sieltä kaukaa ja se näytti siltä, että kello olisi varttivalle 9. Mä että no, nythän sitä täytyy sitten, ei kun 8:30, että nythän sitä pitää nousta. Ja sitten Vanu tuli ulkoa sisään ja se oli, että ei vielä nousta, että nyt on kello on vielä niin vähän. Mä ajattelin, miten niin, että kello oli varttivalle 6. Mä olin kattonut väärin ja mä olin jo kerennyt pukeen ja nousta. Sitten me herättiin varttivalle 6 tänä aamuna, kun yleensä mä nukun täällä on tosi pitkään, koska täällä nukkuu tosi hyvin. Ja yleensä mä nukun 8:30 tai jotain, kun mä katsoin, että kello on 8:30, että pakko nousta, että eihän nyt enää voi nukkua. Niin kello ei ole vieläkään 9:00 ja me ollaan oltu vaikka kuinka kauan jo hereillä. Täällä on niin kuin kiven pyörittely täydessä vauhdissa jo ja muuta. Ihanaa, kun aina haaveilu, että kun olisi kerrankin heräisi niin kuin tarpeeksi aikaisin, että olisi niin pitkä aamu ja olisi niin kuin aamulla kuuntelisi näitä linnunlauluja, niin nyt se oli vähän niinku puoli vahinko, kun heräsi niin aikaisin, mutta hyvä, tosi hyvä. Olen tyytyväinen. Nyt on pitkä päivä edessä vielä. Kiva. Mä jäin odottamaan, mä haluan nähdä, kun tuo kivi kippaa tonne kolonsa. Eiköhän se kohta kippaa. Pääsen ihailemaan tätä kiven pyörittäjää täällä työssään. Joko se nyt rupeisi olemaan? Okei. Okay. Tämä oli se likainen. Käytetään samaa päivää. Tämä on naula. Koska nyt ole? Nyt se näyttäisi aika hyvältä. Joko nyt? Siihen. Oh yeah!
Siihen. Uhuu. Hyvä sä. No niin, pääsee jatkaa hommiin. Nyt on viimein. Pitääks koskee, ettei ole aamun päiväkahvit, kun kello tulee 9. Mihin saakaan sitten timpureilla on se kahvitauko? Hei, sä voisit auttaa mua. Mä voin auttaa. Viimeksi meni ihan liian hyvin, koska nyt mä luotin siihen, että mä osaan. Nyt meni jo 2 tikkua ja viimeksi meni 1. No, nyt. Nyt pitää syttyä. Vähän tuulisempaa. Aina sitten se oli vaan tuuria viimeksi. Täytyy aloittaa alusta. Ei mulla nyt tästä mitään syttyä enempää. No jos nyt ei saa taas sytyä, niin jonkun. Aloitetaan uudestaan. Se viekö. Sitten aloitetaan uusiksi.